Hei, mun nimi on Riikka Nieminen, mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja ja mulla on tässä meidän ehdokas Merja Kiiskinen. Me ollaan Merjan kanssa paljon puhuttu siitä, että miten ihmiset vois osallistua enemmän politiikan tekemiseen. Mitä se mieliä pitää, että sulla oli siitä? No siis politiikan tekemiseen ja yleensä yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen, niin kaikilla ihmisillä pitäisi olla siihen mahdollisuus. Tällä hetkellä niin erinäisistä syistä johtuu ihmisille ei ole aikaa osallistua. Ne on perhe, työ, opiskelut, vammaisuus, työttömyys, ei erilaiset sairaudet. Niin. Ei, mutta yleisesti ottaen siinä on, meillä niin on tällaista asenneilmapiiriä, että vasta sitten, kun sä oot tietyn varallisuuden saavuttanut tietynlaisen aseman yhteiskunnan, sitten sulla on vasta oikeus osallistua tähän yhteiskunnalliseen toimintaan. Se on niin aivan väärin. Jokaisella tähän yhteiskuntaan syntyneellä, olipa se sitten maahanmuuttaja tai olipa se sitten työtön tai köyhä, mikä varallisuus tahansa, niin jokaisella pitäisi olla myötäsyntyinen oikeus osallistua tämän yhteiskunnan kehittämiseen. Mitenkä kaikki ihmiset nyt vois olla enemmän mukana? Olisiko ne enemmän mukana, jos ne osallistuisi vaikka äänestämiseen? Joo, no äänestäminen on erinomainen asia kyllä, mutta se ei valitettavasti riitä, koska se ei, jos me äänestetään, me ollaan huomattu just tällä hetkellä, että silloin kun me jätetään se tämä yhteiskunnallinen vaikuttaminen sen pienen joukon hyväosaisten varakkaiden joukon kehitettäväksi ja päätettäväksi meidän yhteiskunnalliset asiat, niin silloin tämä yhteiskunta alkaa muistuttaa ihan enemmän sen pienen muutaman prosentin tai niin, vielä pienemmän joukon. Otanta sitten, niin kuin sit, kyllä, tästä meidän koko kaikista kansalaisista. Eli erilaisia vaikutusmahdollisuuksia. Yksi sellainen asia on se, että täällä on ihmiset laitettu liian tiukille niin, että niillä ei ole enää aikaa eikä voimavaroja. Toinen on asenne ilmapiiri. Eli meidän pitäisi alkaa niin kuin enemmän arvostamaan sitä, että ihminen, joka on vapaalla, joka on vaikka työtön tai sairaslomalla tai masentunut tai mitä tahansa sillä tavalla, että se ei tee jatkuvasti 24/7 työtä tai ainakin yritä tehdä sitä, niin se olisikin ihan arvostettu asia. Silloin saattaisi sillä ihmisellä olla aikaa, vapaa-aikaa jopa osallistua yhteiskunnalliseen toimintaan. Ja vapaaehtoistyön kautta vaikuttaa paljon ja muihin ihmisiin ja auttaa järjestöjä eteenpäin. Kyllä. Sekin on tavallaan mun mielestä kyllä melkoista vaikuttamista. Se on ehdottomasti juuri sitä vaikuttamista. Ja tietysti me päästään tästä sitten helposti siihen kansalaispalkkaan, joka myöskin oli se, että silloin kun ihmisillä on sellainen tunne, että nyt mä haluan saada jotain muutoksia aikaan tässä yhteiskunnassa, silloin olisi mahdollisuus osallistua erilaisiin kansalaisjärjestöjen toimintaan, erilaisiin vapaaehtoistyöhön ja vapaaehtoisen politikointiin myöskin ja sitä kautta niin kuin se arvostus siitä, että se ihmisen aika ei ole oikeasti pelkästään vaan sitä työn tekemistä ja niitä lisääntymistä ja sitä perheenhoitoa tai opiskelua, vaan tämä yhteiskunnallinen osallistuminen ja vaikuttaminen on yksi tärkeä asia ja siihen esimerkiksi peruskoulussa me voitaisiin alkaa jo opettamaan lapsille ja nuorille se tätä yhteiskunnallista osallistumista ja vaikuttamista. Joo, toi on kyllä tosi hyvä pointti. Kiitos Merja, että sä oot lähtenyt meille mukaan ehdokkaaksi. Ihan vaan kunnia. Kiitoksia myös Riikka. Ja kiitos Kimi.